Tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään nyt katsotaan minun kaikki ne kellon toimivat lelut. Eli aloitetaan tämän videon. Muistakaa tykätä ja tilata kanavaa. No niin, tässä on tämmönen pikku höyryveturi. Ihan mukava. Yritän. Noin. Noin, toi toimi siinä. Oho. No sitten tämä on se mun ensimmäinen tää kello toimiva raitiovaunu. Ei se noin toimi hyvin. Ei toimi. Sitten on Melbourne W2V-klassikko raitiovaunu. Mun lempi Melbourne raitiovaunu. Tää on mun kaikista lemmin. Kato kiva. Vihreä värinen ja noin tämmönen. Sitten viimeisenä on Melbourne City Circle Tram. Näin, ihan mukava. Siinä näkyy City Circle Tram Melbourne. City Circle linja 30. Noin. Ja sä pystyn tällä matkustella Melbourneen, jos en oo nähnyt näitä aikaisemmin. Ihan oikeita, mutta ihan mukavia näitä leluja. Noin, kertokaa kommentissa mikä on näistä paras ja arvostakaa mikä on näistä paras. Moikka! Nähdään seuraavassa videossa.